Mennään suoraan asiaan. Riikka Purra, Petteri Orpo, miten te mahdutte samaan hallitukseen, kun ette te saa nimiänne edes samaan välikysymykseen? Purra. Se, mahdutaanko samaan hallitukseen, niin riippuu tietenkin hallitusohjelmasta, jossa kaikki hallituksen puolueet saavat jotakin ja epäilemättä joutuvat jostakin luopumaan. Kaikki riippuu siitä, mitä neuvotteluissa saadaan sovittua. Tähän välikysymykseen perussuomalaiset ei lähtenyt mukaan, koska siellä oli sellaisia asioita, jotka meille eivät käy. Ja esimerkiksi tosiasioiden pohjalta se, että ajatellaan, että työperäisen maahanmuuton lisääminen tällä samalla tavalla kuin nyt tehdään, niin helpottaisi julkisen talouden kestävyysongelmaa, niin se ei edes pidä paikkaansa. No niin, no siitä voidaankin ottaa suoraan kiinni sitten. Kokoomus nimittäin haluaa Suomeen kymmeniä tuhansia työperäisiä maahanmuuttajia, ja perussuomalaiset eivät juuri lainkaan, niin kumpi tässä nyt on väärässä, Orpo? Kyllä, valitettavasti perussuomalaiset on tässä väärässä, ja eihän siis kokoomus halua maahanmuuttajia työperäistä erityisesti, vaan suomalaiset yritykset, työnantajat. Suomalaiset tarvitsee työperäistä maahanmuuttoa, koska me ei pärjätä tällä ikärakenteella. Tällä hetkelläkin meidän yritykset pyörii, telakalla tehdään laivoja, Uudessakaupungissa autoja, vanhuksia hoidetaan, joukkoliikennettä ajetaan sillä, että meillä on myös ulkomaalaisia työntekijöitä. Me tarvitaan heitä, me ei pärjätä. Jos me emme edistä työperäistä maahanmuuttoa järkevällä tavalla, niin Suomen on järkevä? Onko tämänhetkinen järkevä tapa, jossa meille tullaan pääasiassa matalapalkkamaahanmuuttoaloille nimenomaan sellaisilla... Sellaisia ongelmia syntyy jatkuvasti, joita meidän pitäisi korjata. Esimerkiksi suorastaan orjamaisia työolosuhteita, kaikki Ruotsissa tapahtuneet ongelmat, ne tulee pikkuhiljaa Suomen aloille. Ja kun te sekä kokoomus että elinkeinoelämä että monet muut tahot, te julistatte, että kymmeniä tuhansia uusia. Saisiko jotakin tarkennusta? Mille aloille? Miten niitä nyt saadaan jotenkin eri tavalla kuin tällä hetkellä? Perussuomalaisillakaan ei ole mitään sitä vastaa, että meille tulee osaajia, ihan oikeita osaajia, korkeasti kouluttuja ihmisiä, mutta sosiaaliturvaan nojaavaa maahanmuuttoa, niin se ei ole julkisen talouden kannalta positiivista. Se ei ole tietenkään se, mitä me mutta sitä Suomeen tulee koko ajan. Meille tulee ihmisiä töihin tänne ja me tarvitaan kaikille aloille. Nyt ei auta se, että luettelee kaikki ne ongelmat, mitä voi olla edessä. Pitää olla ratkaisua siihen, miten me saadaan lisättyä järkevällä tavalla työperäistä maahanmuuttoa. Me tarvitaan huippuasiantuntijoita eri puolille. Tarvitaan tutkimustyöhön. Tarvitaan, mutta ei tule. Tämä juuri. Teillä on toive, utopia, mutta se, mikä tosiasiassa tapahtuu. Kyse on asenteesta. Meidän täytyy houkutella ihmisiä, saada tänne osaavia ihmisiä. Jos me emme siinä onnistu, niin suomalainen hyvinvointi ei nouse tästä. Meillä on talouskasvussa potentiaalia, yritykset haluaisivat kasvaa, investoida, jos heillä ei ole työntekijöitä. Oikeasti perussuomalaisten linja on suomalaisten hyvinvointia kuristava, yrityksiä kuristava, talouskasvu ja sitten Purra. Nopeasti. On aivan totta, että meillä on järjestelmässä hirvittävästi ongelmia. Suurin on heikko työn kannustavuus. Meillä on kohtaanto-ongelmia. Meidän ammatillinen koulutusjärjestelmä ei toimi niin, että se tuottaisi oikeille aloille, oikeisiin paikkoihin ihmisiä. Ja nämä on selviä ongelmia. Meillä on valtavia ongelmia sote-alalla, johtajuuden kanssa, ylipäätänsä vetovoiman kanssa. Mutta yksikään näistä meidän oman järjestelmän ongelmista ei ratkea sillä, että me tuodaan tänne EU:n ulkopuolelta, aina EU:n ulkopuolelta, eli pääasiassa kehittyvistä maista, matalasti koulutettuja tai ei lainkaan koulutettuja ihmisiä. Tämä ei ratkaise meidän järjestelmää. Näiden ihmisten työllisyys tietyn ajan jälkeen. Millä tämä ratkaistaan tämä ongelma? Juuri kuvasin nämä ongelmat, joita pitää parantaa. Eli lisätä työn kannustavuutta, helpottaa kohtaanto-ongelmaa, esimerkiksi kannustaa muuttamaan työn perässä. Ja tietenkin veroja on lopulta laskettava, jotta ostovoima paranee, jotta työssä on kannustavaa käydä. Tällä hetkellä näin ei ole. Mutta ja sama ongelma koskee maahanmuuttajataustaisia aivan yhtä lailla kuin suomalaisiakin. Tietyn väliajan jälkeen, kun he ovat vakiinnuttaneet olleet. Muutama huomio nyt näihin. Sä puhut, että kannustinloukkuja pitää purkaa ja pitää saada suomalaiset työttömät töihin. Sitähän se myöskin tarkoittaa, eli kohtaanto-ongelma ratkaista. Te ette kuitenkaan allekirjoita niitä keinoja, joita me ollaan esitetty, ja minä en ole kuullut niitä teidän keinoja siihen, että miten sitä työn kohtaanto-ongelmaa parannetaan. Me ollaan esimerkiksi esitetty ansiosidonnaisen työttömyysturvan porrastamista. Me ollaan olemme esittäneet. No otetaan heitä tästä Ville Tavio sanoi syynä, että te ette lähteneet meidän välikysymykseen velkaantumisesta, että te ette hyväksy ansiosidonnaisen työttömyysturvan porrastusta. Tämä on se syy, perussuomalaisen kokoomuksen mallin tästä ansiosidonnaisen porrastamisesta. Kyllä, me olemme esittäneet sitä omassakin talouspoliittisessa ohjelmassa. Miksi me emme lähteneet kokoomuksen välikysymyksiin? EU, ilmasto, maahanmuutto. Niissä meillä ei vain ole yhteistä linjaa. Ja nyt tähän vastaus. Nyt otetaan ensin tästä ansiosidonnaisesta työttömyysturvasta kiinni.
Kokoomus ehdottaa 400 päivästä 200 päivää leikkaamista ja siis lisäksi porrastusta. Niin onko tämä se malli, minkä takana perussuomalaiset voisi tulevaisuudessa, jos olette hallituksen seistä? Me olemme sanoneet, että me olemme valmiita työmarkkinaosapuolten kanssa sopimaan ansiosidonnaisen porrastamisesta. Sen sijaan näin dramaattista päivien leikkausta. Eli leikkaus ei kelpaa, mutta kelpaako teille sellainen malli, missä työntekijälle se käteen tuleva osuus, jos on koko ansiosidonnaisen kauden, niin tulee olemaan siinä viimeisenä päivänä lyhyempi, vaikka sitä porrastetaan, tai pienempi se summa? Kyllä, juuri näin. Eli alkuvaiheessa sen tulee olla korkeampi, se kannustaa nopeaan työllistymiseen ja se laskee tämän ansiosidonnaisen. Mutta päivien määrää, 400 päivää, siitä jo ette ole valmiita joustamaan. Emme ainakaan tähän, mitä kokoomus esittää. Minkä verran on valmista tulla vastaan, 300 päivää? Tällaiset kysymykset, niin niistä tietenkin voidaan sitten neuvotella. Me olemme ilmoittaneet, että porrastaminen on hyvä keino. Nyt. Mutta tässäkin on oleellista huomata, että ansiosidonnaisen loukut, ne on vain yksi osa tätä kokonaisloukkua. Siitä me ollaan varmasti myös Petterin kanssa samaa mieltä, että ostovoimaa pitää parantaa ja se tapahtuu parhaiten tietenkin laskemalla veroja. Sekä ansiotuloveroja, mutta myös niitä arjen kustannuksiin kohdistuvia veroja. Mutta tämäkin meille sopii niin, että se tehdään sen jälkeen, kun me ollaan onnistuttu latsomaan tiekartta, jolla me onnistutaan leikkaamaan ensin valtion menoja ja sen jälkeen on mahdollisuus veronalennuksiin. Nyt ensinnäkin se, että kun nyt sanoit, että EU-ilmastopolitiikka ja työperäinen maahanmuutto oli syytä, että ette lähde meidän kysymykseen valtion velkaantumisesta ja korkojen noususta, niin minusta nämä on huonoja tekosyitä. Minusta tässä on kyse siitä, että teidän talouspolitiikallanne ei ole sisältöä, ei ole linjaa. Te olette paljon lähempänä itse asiassa SDPn talouspolitiikkaa kuin meidän talouspolitiikkaa. Te ette uskalla allekirjoittaa siksi niitä meidän keinovalikoimaa, millä saadaan talouskasvuun niitä keinoja, millä me oikeasti saadaan ihmiset ottamaan töitä vastaan, että siitä tehdään kannustavaa. Te ette pysty esittämään oikeita leikkauslistoja. Te esitätte kyllä juhlavasti, kun on populistin tavoin, että kyllä pitää 12 miljardia ja 10 miljardia sopeuttaa, mutta teillä ei ole mitään muuta kuin ne perinteiset tavat. Ilmastopolitiikka, maahanmuutto. Saanko nyt vastata tähän? Teillä on 900 miljoonaa noin leikkauslistat. Se on kolmannes pelkästään korkokuluista tällä vuodelle. Se ei riitä mihinkään. Teillä on velvollisuus kerroa, mistä te leikkaatte. Meidän vaihtoehtobudjetissamme on suuremmat leikkaukset kuin teillä. Me emme esitä lainkaan uusia menokohteita. Ongelma on se, että teille ei kelpaa meidän esittämämme kohteet. Te leikkaatte mieluummin suomalaiselta köyhältä, pienituloiselta. No leikkaatte siltä kuin siitä, että me lyömme miljardeja ulkomaille. Me annamme EU:n uusia paketteja. Me haluamme kehitysmaiden ihmiset tänne elämään suomalaisen veronmaksajan rahalla, sosiaaliturvaa. Ylipäätänsä te ette halua edes kehitysavusta leikata. Te haluatte lisätä kehitysapua teidän vaihtoehtobudjetin mukaan. Jos sä oikeasti ajattelet, että kehitysapua leikkaamalla, otetaan vaikka kokonaan nolliin. Suomalaisten talouspoliittisessa ohjelmassa ollaan ottamassa 2-4% tällä tavalla juustohöylällä kustakin hallinnonalasta, mutta siellä on tehty tällainen poissulku, että se ei tulisi koskea hyvinvointivaltion pyörittämiselle välttämätöntä henkilöstöä, kuten opettajia, sairaanhoitajia ja poliiseja, ja lisäksi oikeuslaitosta rajattu tästä pois. Ja maanpuolustus. Sote- ja koulutusmenot on kuitenkin budjetissa aivan valtavan suuri osa, niin jos tällaisia osia rajataan pois, kuten hoitajat ja opettajat, niin mistä te konkreettisesti olette sitten säästämässä tämän maahanmuuton ohella? Niin, perusterveydenhuolto ja esimerkiksi meidän koulutusjärjestelmä. Minä en näe, että niissä olisi leikkaamisen tarvetta. Totta kai siellä täytyy tehdä tehostamista ja hyvinvointialue. Kyllä. Ja tähän meillä onkin sellainen lääke kuin kansalaisuusperustainen sosiaaliturva. Nimenomaan, mitä vähemmän meillä on maksajia, mitä enemmän meillä on esimerkiksi ikääntymiseen liittyviä menoja, sitä tarkempia. Meidän pitäisi olla siitä, että ne on kohdistettu nimenomaan niille, jolle tämä pitää kohdistaa, eli suomalaisille. Jos katsotaan Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla esimerkiksi toimeentulotuen tai asumistuen menoja, niin valitettavasti ne huomattavasti kohdistuvat ulkomaalaisiin. Ei ole. Tämä on niin ohut, tämä teidän talouspoliittinen ohjelma. Tämä on niin ohut, koska sen lisäksi, että on jotain leikkauksia, niin teillä on ylevä tavoite, kuten mä sanoin, mutta ne teidän esittäminen leikkaukset eivät riitä mihinkään siihen, mikä ongelma on. Ja sitten kun tullaan niihin kasvukeinoihin, niin teiltä puuttuu ne. Te pistitte tämän ansiosidonnaisenkin Hakaniemen lukon taakse. Näitä pitää nyt tehdä. Mitä te aiotte tehdä AY-liikkeelle tällaisissa lakkotunnelmissa? Hallituksen
Maan hallituksen pitää pystyä tekemään ratkaisuja. Totta kai niistä keskustellaan, neuvotellaan, mutta hallituksella on vastuu. Totta ja kun kai minä sanon, että teidän talouspoliittinen ohjelmanne ei juurikaan eroa demareiden, teillä ei ole uskottavia leikkauslistoja, teillä ei ole uskottavaa näkemystä siitä, että miten talous saadaan kasvuun, ja kun te vielä vastustatte esimerkiksi työperäistä maahanmuuttoa, niin te viette sen talouden kasvun edellytykset pois. No niin, sitten lyhyt listausta, mistä ne miljardit saadaan perussuomalaisten leikkauslistassa kasaan? Tästä 2-4% hallinnonalakohtaisesti, niin aivan viime päivänäkin meillä on kerrottu, että meidän valtion työntekijöiden määrä on lisääntynyt, siis muillakin aloilla, nimenomaan hallinnossa. Me olemme valmiita tekemään sinne selvää parantamista ja tästä syntyy myös säästöjä. Toinen puoli, jos katsotaan kolmatta sektoria, joka siis sekin toimii veronmaksajan rahalla, siellä on jopa vielä enemmän henkilökuntaa erilaisissa järjestöissä kuin valtiolla. Ja ehdottomasti julkista sektoria, julkista taloutta pitää supistaa suhteessa yksityiseen, suhteessa bruttokansantuotteeseen. No niin, hyvä. Sitten me joudutaan menemään. Nyt joudutaan. Kyllä, no niin. Mutta nyt katsotaan. Siitä, että te uskotte, että tänne tulee kouluttamattomia. Nyt me joudutaan siirtymään eteenpäin. Minä en saa vastata näihin Petterin Nyt mennään keskustelussa eteenpäin. Näyttää siltä, että tässä talouspolitiikassa teillä on aika suuria näkemyseroja vielä ennen kuin saadaan mahdutettua hallitukseen. Teillä on. Puhutaan lyhyesti vielä maahanmuuttoon. Muutosta. Tulee muutama lyhyt kysymys teille, johon vastaan kyllä ei. Iltalehti nimittäin teetätti tammikuussa kyselytutkimuksen, jossa kartoitettiin suomalaisten asenteita maahanmuuttoa koskien. Ja otetaan tästä sapulunasta, mitä kansalaisille esitettiin ja teidän kannattajillenne, niin muutama väite. Eli kyllä tai ei. Humanitaarinen maahanmuutto pitäisi lopettaa kokonaan. Purra. Kyllä. Orpo. Ei kokonaan, vähentää merkittävästi. Kaikki ihmiset ovat samanarvoisia riippumatta heidän ihonväristään tai etnisestä taustastaan. Purra. Kyllä. Todellakin Orpo. Ovat. Kolmas väite. Ei ole olemassa sellaista asiaa kuin ihmisrodut, koska kaikki maapallon ihmiset ovat geneettisesti hyvin lähellä toisiaan. Purra. Tässä on hyvin erilaisia tutkimuksia. Kyllä vai ei? Kyllä, on olemassa rotuja. On kyllä yksi rotu. Ja neljäs väite, sosiaaliturvan pitäisi olla syntyperäisille suomalaisille kansalaisille laajempi kuin turvapaikanhakijoina oleskeluluvan saaneelle. Purra. Kyllä. Suomessa on oleskeluoikeus, niin heillä on samat. Nyt ei pysytä ohjeistuksessa, eli yhdessä sanassa. Jatketaan tästä arvopohjasta. Vuonna 2017, Petteri Orpo, olitte hallituksessa, kun perussuomalaiset heitettiin ulos, kun Halla-aho nousi perussuomalaisten puheenjohtajaksi. Silloin Halla-ahon perussuomalaisten arvot eivät kokoomukselle ja keskustalle kelvanneet. Kelpaako nyt Riikka Purran perussuomalaisten arvot? Se, mitä 2017 tapahtui, oli se, että koko perussuomalaisten johto vaihtui, koko johto. Ja se meidän arviomme oli silloin näiden ihmisten, jotka johtoon tuli, koko porukkaa tarkoittain, että meillä ei ollut luottoa siihen, että me oltaisiin pystytty tekemään, toteuttamaan Sipilän hallitusohjelmaa, että meillä olisi löytynyt yhteinen arvoperusta sen tekemiseen. Sen jälkeen perussuomalaiset on mennyt eteenpäin. Mutta kelpaako Purran? Kuten mä sanon, että se mikä perussuomalaiset on tänä päivänä, niin me olemme valmiit neuvottelemaan perussuomalaisten kanssa, jos sellainen tilanne tulee hallitusohjelmasta. Ja silloin ne neuvottelut ratkaisee sen. Oletteko te sitten himmalleet tästä Jussi Halla-ahon perussuomalaisten linjasta, kun perussuomalaiset ilmeisesti nyt kelpaa sitten kokoomukselle näin arvojen mielessä? No kyse ei ole mistään muusta kuin siitä, että me olemme voimakkaampia ja meillä on suurempi kannatus. 2017 niin kokoomus kuin muutkin puolueet toivoivat ja uskoivat, että perussuomalaiset häviää kartalta. Näin ei käynyt. Tälläkin hetkellä sitä toivotaan, mutta uskoisin, että me olemme vakiinnuttaneet asemamme. Oikeastaan, jos mietitään vaikka maahanmuuttopoliittista linjaa, niin se on entistä tiukempi perussuomalaisella tällä hetkellä. Hyvä. Sitten EU-politiikasta nopeasti loppuu vielä kysymys. Voitteko luvata, että Suomi ei ole mukana ottamassa yhteisvelkaa EU:ssa, jos te olette vaalien jälkeen hallituksessa? Purra. Meillähän on valtiovarainvaliokunnan lausumat tästä ja koko eduskunnan kanta, että elvytyspaketti jäi ainutkertaiseksi ja Suomi ei tule tällaisia instrumentteja edistämään. Ja totta kai. Te ette ole semmoisessa hallituksessa mukana. Eduskunnalla on selkeät linjaukset ja vastaavaa pakettia ei tule hyväksymään. Vastaavaa, minkälainen paketti, minkälaisen paketin kokoomus tulee hyväksymään? Meillä on selkeät linjaukset siitä, mikä eduskunnan tahto ja me noudatamme sitä. Eli ei tule lisää yhteisvelkaa, jos perussuomalaiset kokoomus on hallituksessa. Perussuomalaisten EU-politiikkaa käsitelleessä ohjelmassa vuonna 2019 mainitaan tällaisena pitkän aikavälin strategisena tavoitteena Suomen hallitun EU-eron toteuttaminen yksin tai sitten osana tämän laajempaa porukkaa. Niin Petteri Orpo, jos johdat seuraavana
seuraavien vaalien jälkeen hallitusta pääministerinä, niin voidaanko siinä hallituksessa toteuttaa sellaista politiikkaa, jonka pitkän tähtäimen strateginen tavoite on EU-ero? Ei todellakaan. Se on erittäin vahingollinen kirjaus ja sellaista ei voi tehdä. Se on pelkästään niin kuin tässäkin hetkessä. Ja käydään sotaa vieressä, jos meillä olisi Euroopan unionia, niin me oltaisiin todella turvattomia ja meidän tulevaisuus, jos me halutaan, ajatellaan esimerkiksi, että on 5 miljoonan markkinat Suomi tai 500 miljoonan euron ihmisen markkinat, eli EU, niin totta kai meidän pitää olla EU:ssa. Oletteko valmis joustamaan tästä EU-linjauksesta, jotta olette mahdollisesti Suomen, hallituksessa? Suomen kansalaiset eivät kannata EU:sta eroamista. Toisaalta, niin kuin NATO-jäsenyyden yhteydessä näimme, niin Suomen kansan mielipiteet muuttuvat joskus hyvinkin nopeasti. Ja totta kai me jatkamme edelleen sen kertomista, kuinka paljon Euroopan unioni meille maksaa, selvistä hyvistä puolistaankin huolimatta, mitä uudet tulonsiirto- ja yhteisvelkapaketit tekevät, mitä tekee eli, se, että esimerkiksi suomalaisia metsiä, niiden päätösvalta halutaan Brysseliin. Tämä on edelleenkin meidän pitkän tähtäimen strateginen tavoite. Pitkän tähtäimen strateginen tavoite, mutta ei juuri nyt. Nyt me joudutaan lopulta. Meillä aika päättyy. Kiitoksia keskustelusta Riikka Purra ja Petteri Orpo ja suoraan asiaan jälleen ensi viikon keskiviikkona.